Nyt mennään mun iskän kanssa valtamaan. Kyllä. Ja Aleksandra kuunteli mun puhetta, niin kun mä valitin, että ei mulla ole ketään kaveria, ketä lähtisi mun kanssa vaellusreissulle. Ja niin Aleksandra sanoi mulle, että mä voin iskä lähteä sun kanssa. Ja niin me päätettiin lähteä vaeltamaan. Joo. Tuo käteen. Yes. Nyt me ollaan kaupassa ja Aleksandra lähtee ostamaan seuraavaksi tarvikkeita meidän vaellusreissuun. Mä en oo kertonut mitä etukäteen. Aleksandra, nyt sä voit hakea meille mitä ikinäkään me tarvitaan tuolla vaellusreissulle, niin sä saat päättää, sä saat hakea, mitä sä mietit, mitä me voitais siellä tarvita. Niin mä odottelen tässä Jouko. Saa nähdä mitä sieltä tulee. Täällä on joku 30 astetta lämmintä. Toivottavasti ainakin jotain juomaa se ostas. Mulla tää. Minä otan keksejä. Tää on ihana, se on tosi ihana. Banaaneja. Kyllä mä luotan Aleksandraa, kyllä se on hyvä vaelluskaveri ollut aina. Se on ympäri maapalloa vaellellut meidän kanssa. Kyllä mä uskon, että se osaa ostaa oikeat kamat. Ihanaa! Tääkin on super ihana. Ehkä tosi ihana. Voinko mä ottaa tän? Otaisinko mä tätä? Et haluisinko mä tän vaikka mä mangustille? Katos kun mulla on mangusti tuolla autossa. Ottaisinko mä? Voisinko mä ottaa? Joo, voisin. Kyllä mä otan. Eli tosiaan, me ollaan menossa vaellusreissulle ja Aleksandra on pakannut kaikki tän auton takaluukkuun. Mä en tiedä yhtään mitä siellä on. Mä vaan sanon, että me lähdetään reissuun ja oot kaikki tarpeellinen mukaan. Ja nyt mä avaan tän takaluukun ja katsotaan mitä sieltä oikein löytyy. Noniin, tässä on meidän tavarat, jotka Aleksandra on valinnut meidän vaellusreissuun. Siis nämä on todella tarpeellisia kaikki. Vai mitä Aleksandra? Joo. Okei, eli koira, siis tää on tosi tärkeä. Tässä muut täältä löytyy. No hei, kyllä Mersu tarvii aina olla mukaan, kun lähdetään vaellusreissulla. Vai mitä? Joo. No niin, pistää se tohon. Sitten tietenkin reppu. Tää on siis reppu tarvii olla, että saadaan ainakin osa tavaroista. Reppu, hyvä. Pistää tuo. Mikäs tää on? Tää on joku tietokone. Siis ihan elintärkeä tietokone. No, mitäs muita täällä on takia me kaiken maailman sälää on värityskirjaa ja mikä tää on? Koiranfleksi. Eiku tää vai? Eiku hiiri. Tää on koirafleksi. Okei, nuo on tosi tärkeitä. Ota se kaikki mukaan. Mihin mä pistän tähän maahan? Okei, no niin. Sitten täällä on pussillinen kaiken maailman kyniä ja kumeja. Onks täällä raketteja vai? Niin tää on joku ampumarata taitaa tässä vieressä kuuluu tää pauke tuolta. Mutta jotakin niinku järkevääkin löytyy, tämmösiä kahvikuppeja. Niin. Okei, tossa, otas nuo. Mitäs muut täältä löytyy? Onks tää ihan tarkoituksella Aleksandra mukaan? Santaspreikin teepaita. Kylmä. Okei, mutta ei se vielä tarvitse laittaa päälle. Hei, mulla nyt ei oo kylmä. Nyt ei ole hirveä kylmä. Sitten täällä on tietenkin peitto. Siis eihän voi lähteä vaellusreissulle, jos ei sulla ole nyt peitto hyvän aikaa. Yöllä tulee kylmää. Ja tietenkin, jos peitto on, niin sit myös tyyny. Ja keppihevonen. Siis mä en ole lähtenyt yhdellekään vaellusreissulle minnekään päin maapalloa, ettei mulla olisi keppihevosta mukana. Tää on ihan... Ai että sentään. Joo, tee mun lempi. Niin joo, niin munkin lempi. Ja tämmönen rätti vielä löytyy. Siinä on meidän kaikki. Meidän peittokin myös. Peitto uusi. Aleksandra. Eli nää sä nyt valittit sit sun huoneesta mukaan. Miksi sä halusit just nää ottaa? Koska nää on sellaisia. Nää on sellaisia. Tarpeellisia tavaroita vai? Joo. Okei, ei mitään. Otetaanko tavara kyytiä ja lähdetään vaeltamaan. Joo. Hei, täällä kissalla on jotain asiaa teille. Muistakaa tilata meidän kanava. Totta, muistakaa tilata meidän kanava ja muistakaa myös hypettää tätä videoa. Noniin, nyt meillä on Aleksandra kaikki tarpeellinen tavara. Mitä kaikkea me tehdään näille? No... En mä tiedä. Et sä tiedä, mun oli vaan niinku tarpeellisia täällä reissulla. Joo. Okei. Voitais pian ruveta syömäänkin. Alkaako sulla nälkä jo vai? Joo. Me ollaan kävelty vasta joku 10 metriä. Niin. Nälkä tulee, okei. Tähän syömään. Tähän syömään, onko sä sitä mieltä? Joo. No sä saa päättää. Tää on nyt meidän paikka, mihin me leiriydytään. Me ollaan Syömään. kävelty noin 100 metriä ja tähän me jäädään. Tässä on kaikki tavarat tähän. Noniin, tässä on meidän ensimmäinen leirintäpaikka. Me käveltiin noin 100 metriä
Ja Me voidaan tähän Aleksandra levätä halusi, että sitten. me leiriydytään, niin onko tämä nyt odotuksella, että tästä tuli vähän tämmöinen sohva meillä vai? Se teki nämä kaikki peitot ja tyynyt ja tää on aika kiva keksintö. Tän takia kannattaa siis raahaa tämmöisiä kaiken maailman juttuja niin kilometritolkulla. Mutta tässä on nyt tää, minkä Aleksandra haki meidän ruokatarvikkeet ja muut selviytymistarvikkeet sieltä kaupasta. Mä en oo koko pussia edes nähnyt enkä tiedä mitä siellä on. Mutta eiköhän mä katso mitä kaikkea sä oikein löysit sieltä. Joo. No niin, haluatko näyttää mun mitä kaikkea sä löysit? Mä löysin eläinkin tällaisen. Mitä vautsi? Siis mä en lähde yhdellekään reissulle, ettei mulla olisi tämmöistä mukana, kun mä lähden vaeltamaan. Siis tää on ihan... Siis tässä on vielä vessapönttökin. Mä mietin, jos tulee hätä. Ja kylpyamme. Vai mahdutaan me tuommoinen? Ei. Okei. Selvä. Mitä muut sä oot löytänyt meille? Banaaneja. Banaaneet, jes, no niin. Nyt puhutaan asiaa. Tää oli ihan oikeesti todella hyvä löytö. Saadaan hyvin energiaa, kun me syödään banaania. Mitä muut sulla siellä oikein on? Tällaisia. Mikäs tää on? Tää on jotakin ihme brownie herkkuu. Okei, tääkin vaikuttaa ihan hyvältä. Vautsi! Juomaa, Hello Kitty juomaa. Minkä juoma mä sain? Jes, jaffaa. No niin, nyt puhutaan asiaa. Mun lempijuomaa, niin hyvä. Tätä mä odotinkin, että kun me tehdään mä tuolla autossa vähän mietin, että toivottavasti sä muistat tuoda mulle jotain juomaa, kun mulla oli kauhea jano. Mitäs muut sieltä löytyy? Ketteä. Vautsi, no niin Aleksandra. Mä arvasin, että suhun voi luottaa. Mä tiesin tämä asia. Sä oot vanha vaeltaja. Jes, mun lempiherkkuja. Mitäs muut sieltä löytyy? Oho, jakki makupalaa. Nyt menee niinku ihan kurkomeiningiksi. Täytyy useammin päästään sun kauppaan. Mitäs muut löytyy? Oi, kumpi on mun näistä? Häh? Tää vai? Ei, kun tää on sun. Tää on mun ja tää on sun. Okei, selvä juttu. Ei kun Tämmösiä mun ja herkkuja me sun. saatiin. Noniin. Molemmille. Okei. Näillähän me jaksetaan kävellä ainakin seuraavakin 100 metriä. Mitä ihmettä? Saippua kuplia. Siis tää on niinku ihan päällikkö. Nyt täytyy niinku avata tää heti alkuun. Toimiiks nää? Ei välttämättä toimi sillä lailla. Tää kruunas koko meidän reissu. Mitäs muut sieltä löytyy? Jes, kyllä! Lisää karkkia, täydellistä. Mitäs muut? Nuudeleita! Tää on tuttuu kamaa, kun mennään tuon reissuun. Itse asiassa näin me Aleksandra tehtiin silloin siellä, kun oltiin vaeltamassa siellä jäätiköllä Norjassa, niin näin me tehtiin silloin sillä keittimellä siellä vuoren päällä. Me syötiin nuudeleita silloin porukassa. Muistaaks? Muistan. No niin. Ja tietenkin, Yes, se oli se. kato, loistava valinta purkkaa. Kaikki tämän herkun jälkeen niin vielä vedetään purkat naamaan. Niin... Ja sitten oli vielä yksi osto. No mikä vielä? No hei, totta kai. Dumletikkari. Onks tää mun vai sun? Okei, Ja tossa. Okei. No niin, selvä. Ei mitään. Me odotetaan nyt syömään näitä herkkuja. Tosi paljon hyttysiä täällä. No, Tää on vaan huono tää meidän majapaikka siinä mielessä, että täällä on hyttysiä ihan törkeästi. Mutta yritetäänkö, mitä sä haluaisit nyt syödä tässä välissä? Tää on vaikea saada. Hyvät ostokset sä olit tehnyt. Kippis. Nyt me on pakko pakat meidän kamat ja jatkaa matkaa. Täällä on ihan törkeästi hyttysiä. Nyt äkkiä kamat kasaan ja jatketaan matkaa. Noniin, nyt me ollaan ensimmäinen 100 metriä menty ja vielä olisi muutama 10 kilsaa jäljellä. Onko sä valmis jatkamaan matkaa? on. Voi hyvän aika. Ei terve. No miten mieltä sä oot Aleksandra siitä, että mennään kerää välillä mustikoita? Mennään vaan. Pistä nämä tavarat tuohon sivuun ja mennään kerää mustikoita. Et jaksetaan sit jatkaa matkaa. Joo. No niin, hyvä. No niin Aleksandra, täällä on tämmösiä mustikoita. Sitten kun oot joskus eksynyt mettää, sun loppuu ruoka, niin sä voit kerätä tämmösiä mustikoita sit vaikka kuinka paljon. Näin sit tulee hyvin toimeen. Ja saa tosi paljon energiaa. En tiedä. Ja mustikat on tosi hyvä. Ne on tosi hyvä makuisia. En tuu löytää mustikoita tai saamaan kerätä. Kyllä, tää niitä on joka paikassa. Niin, tässä on yksi. Voisin mä kerätä sen. Tosi hyvin. Onko se karhu? Tässä on karhu. Missä muka? Ja tossa. Missä muka? Ja tossa. Ai juu, näköjään. Onneksi sä
Se oli vaan kuva. Kyllä olisi mulla kiire tullut meille, jos mulla olisi nähty karhu. Tietoisku teille. Koskaan ei kannata mennä tekemään mitään nuotioa tai muut vastaavaa talvella tämmöiseen kaatuneen puun alle. Tai tämän juuren, mikä tämä systeemi on, niin tämän alle. Koska se on kuulemma semmoinen, että kun se lämpenee talvella, niin se voi kuulemma tulla sieltä niin kuin raippaa takaisin kiinni se juttu. Ja siinä on monet jäänyt siinä alleen. Muistakaa tämä, että ei koskaan tämmöisiä alle tai kohdalla kannata jäädä leikkimään sen enempää. Mekin mennään pois tästä. Sulla on koira vähän koetuksilla nyt. Mikä Aleksandra tuo, mikä tuossa on laatikossa? No se on mun mangustin talo. Ei, mutta siinä pienemmässä laatikossa. Siellä on mun mangusti. Näytäs mulle vähän sitä magnustia. No se on siellä, mutta sitä oikein nyt näy. Mikä se on? Se on mangusti. Mikä magnusti on? Onko se koira vai kissa vai mikä se oikein? Mä voin näyttää. Siis ostitko sä tämän sieltä kaupasta, niin ostitko sä se magnustili just vai? Ostin. Ai jaa, okei. Mikäs se sitten on? Se Ai, mangustipeitto. se on tommonen kissamaki vai? Tässä on mangusti. Okei. Se menee Noniin. takaisin. No, salis. Nyt mä ymmärrän, minkä takia tää lähti mukaan sieltä kaupasta. Tää on ihan niinku täydellisen kokoinen sillä magnustilla. Odot mua! Helppo Sunu sanoo, kun sulla on Mersu. Tossa. Metsävade on tosi hyvin. Täytyy tarkistaa, että siellä on matoa siellä sisällä. Matoa. Siin, ei, lait vaan suu. Oli siinä. Ei ollut. Mikä tää on? Tää on kuule joku vanha moottorikelkka. Se on ajanut tässä mettässä talvella ja sitten on yhtäkkiä lumi loppunut kesken. Niin sit se on jäänyt tähän joskus 80-luvulla. Niin näyttää tästä niinku päätellen, kuin vanha tää on. Haluatko lähteä ajelemaan? En. Tuu vaan. Kokeillaan. Ei se käynnisty. Oli kyllä tämä kiva. Tää vaellusreissu. Ja... On kyllä. Oli aika kiva vaellusreissu, eikö olikin? Joo. Mitä me seuraavaksi tehtäis? Hei, pistäkää te kommenttiin, mitä te haluatte, että me seuraavaksi Aleksandran kanssa koitetaan. Mitä sä haluaisit kokea seuraavaksi? No, laskea koiria. Laskee koiria.